ottelun ensimmäisen erään jäljellä. Todella hienon, hieno, väkevä hyökkäys. Ja Tuomo Ruutu tulee sieltä ja lataa 17.18 ajassa Suomen tasanumerot yhteen. Turrauksen ensimmäinen maali Tuomolle, 75. maattelu. Katsokaa, miten tämä syntyy vielä uudelleen Ruutu Riisimaalin takana. Varmaan sen venkkaa, sillä käytetään sitten. Ja tulee hieno se veto ja Tuomo Ruutu on siinä paikalla. Ja 11 NHL-kauden kokemuksella Rudi nykkää kiekon reppuun. Ja Suomi tasoittaa ja pääsee todella loistavasti pelin mukaan Tsekin hallinnasta huolimatta. Ja nyt sitten ei muuta kuin sitä kuuluisa uspaa putkeen, jotta saadaan lisää vain peliä toimimaan. Hienoa!